virittelen tähän teidän päivän teemaan osallisuuden ja kotoutumisen ja hyvinvoinnin kautta käytännöllisesti siksi, että se mitä mä puhun ei varmastikaan ole teille mitään uutta, mutta ehkä se tarjoaa jotakin tarttumapintaa tai jäsennyksiä, joita voisitte omassa työssä hyödyntää. Mä työskentelen sosiaalisen osallisuuden edistämisen koordinaatiohanke Sokrassa, erikoistutkijana vedän siellä tutkimusta. Ja meiltä on tulossa 17.10. kuntademokratiapäivänä osallisuuden viitekehyspaperi, jossa käsitellään laajemmin sitä, että mitä hyvinvointia edistävä osallisuus ja osallisuustyö on, ja se mitä mä nyt tässä puhun, niin on siihen perustuvaa, ja sitten mä oon fokusoinut sitä maahanmuuttoteemaan hieman. Tämä oli sikäli hyvä harjoitus miettiä kotoutumisen ja osallisuuden näkökulmaa, että me Sokrassa ollaan koitettu määritellä osallisuus niin, että se olisi jotenkin universaali, että se, vaikka me työskennellään kaikkein heikommassa asemassa olevien osallisuuden lisäämiseksi, niin lähtökohtana meillä on se, että se osallisuus, mistä me puhutaan, niin pätisi kaikkiin ihmisiin. Mä ajattelen, että osallisuus on niin kuin ihmisten välisessä tilassa, eli siinä, mitä perinteisesti kutsutaan sosiaalisen alueeksi. Mutta kun sosiaalinen on vähän menettänyt jotenkin merkitystään tai että se on tyhjentynyt sisällöistään tai että se niin kuin ei välttämättä johdattele ajattelemaan sitä ihmisten välistä vuorovaikutusta, niin käytetään myös toisia termejä siihen. Eli että tavallaan siinä ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa muodostuva sellainen yksilöllinen suhde hyvinvoinnin ja hyvinvoinnin lähteiden välillä. Osallisuus on tavallaan niin kuin se suhde, että miten kiinnittyy erilaisiin hyvinvoinnin lähteisiin, joita on aineelliset asiat, kuten toimeentulo, palkka tai sosiaaliturva tai niiden yhdistelmä tai vaihdantatalous tai harrastustarvikkeet. Tai ne voi olla myös aineettomia, kuten luottamus ja turva ja luovuus on. Ja tämä luovuus on täällä mainittu sen takia, että on viitteitä siihen, että erityisesti pitkäaikaisessa niukkuudessa ihminen menettää yhteyden omiin voimavaroihinsa, eli omiin hyvinvoinnin lähteisiinsä, esimerkiksi luovuuteen, kun joutuu keskittymään johonkin puutteeseen. Köyhällä usein niin kuin raha, maahanmuuttajalla se voi olla vaikka arvokkuuden kokemus tai merkityksettömyyden tunne, mikä aiheuttaa sitä niukkuuden kokemusta, niin se voi sitten niin kuin kapeuttaa sitä omaa kapasiteettia, ettei enää pysty niin kuin ammentamaan siitä luovuudesta, mitä itsellä on. Tai hyvinvoinnin lähteet voi olla jotakin sieltä aineettoman ja aineellisen välistä, kuten vaikka palvelut ja luonto ja taide on. Me puhutaan osallisuustyöstä, jossa lisätään tätä osallisuutta, josta mä äsken puhuin. Ja me sijoitetaan se osallisuustyö palvelujärjestelmän ja kansalaisyhteiskunnan väliin niin, että se on kuitenkin paikallisesti kunnissa, tai se voi olla myös maakunnissa johdettua, eri tavoin johdettua työtä, jota tehdään nyt jo tosi paljon, ja jossa Suomessa on vahvat perinteet, kun meillähän on kansalaisjärjestöt saa rahoitusta, on saanut raha-automaattiyhdistykseltä nykyiseltä STEAlta, ja ne on niin kuin kytkösvaltioon, on kuitenkin olemassa ja läheinen. Se voi olla kytköksiä palvelujärjestelmään, mutta ajatus on se, että palveluissakin olisi niin kuin suunta ulospäin ihmisten väliseen vuorovaikutukseen.
niin että ihminen, joka palveluissa, yhteisin varoin rahoitetuissa palveluissa, niin kohdataan monesti ongelmanratkaisukeskeisesti, eli määritellään tietty ongelma ensin ja siihen etsitään ratkaisua, niin varsinkin pitkään jatkuessaan, niin se voi katkaista jotenkin yhteyttä niihin omiin voimavaroihin, tai se voi luoda kokemusta siitä, että ei ole arvostettu yksilö omassa yhteisössä tai yhteiskunnassa, niin että kun ihminen sitten osallisuustyössä vaikka niin kun suuntautuu tuettuna, avustettuna yhdessä muiden toimijoiden kanssa ulospäin, niin saa sen kokemuksen, mistä Anukin puhui, heistä omasta merkityksellisyydestä, siitä, että on tärkeä osanen jotakin kokonaisuutta. Silloin osallisuustyöllä on läheinen yhteys kansalaisyhteiskuntaan, mutta se ei ole kansalaisyhteiskuntaa sikäli, että kun kansalaisyhteiskuntaan tai kansalaistoimintaan liittyy läheisesti se ajatus, että se myös voi haastaa vallitsevaa järjestystä, niin tässä osallisuustyössä ei niin kuin ensisijainen tarkoitus ole haastaa vallitsevaa järjestystä, vaikka siitä työstä, mitä tehdään ihmisten osallisuuden lisäämiseksi, niin voi syntyä sitten ihmisillä halua lähteä toimimaan muutoksen eteen tai äänestämään vaaleissa tai niin kuin pyrkimään paikallisella tasolla niin muuttamaan joitakin asioita. Eli tarkoitus ei ole kesyttää kansalaistoimintaa, vaan niin kuin, valjastaa sitä, vaikka vapaaehtoistoimintaa, yhteiseen hyvään, joka voidaan niin kuitenkin paikallisesti johtaa kunnissa. Siinä kunnat tekee sitä nykyään esimerkiksi semmoisten titteleiden alla kuin yhteisömanageri, vapaaehtoistyön koordinaattori, on kansalaisjärjestöyksikköjä kunnissa, tai on se voi olla myös hyvinvointikoordinaation alla. Tällaisilla niin kuin nimekkeillä sitä voidaan tehdä eri kunnan tehtävien alaisuudessa. Miksi se on paikallisesti johdettua? Siinä se muuten liittyy myös tähän, kun puhutaan paljon jonkun verran ainakin siitä, että perinteinen julkinen hallinta, se mitä tarvittiin silloin, kun hyvinvointivaltio syntyi, niin se ei enää toimi sillä tavalla, että se ei vastaa niin kuin näihin globaaliin haasteisiin, vaikka siihen, että vaikka maahanmuutto on yksi siihen liittyvä kysymys, että miten se kotoutuminen tapahtuu. Ja siitä seurasi perinteisestä hyvinvointivaltion julkisesta hallinnasta New Public Management johtaminen. Ja sitten siitä seuraava askel on, mistä puhutaan, on New Public Governance, uusi julkinen hallinta, jota ajatellaan, että se on semmoista verkostojen johtamista ja yhteen tuomista jonkun teeman alla. Mutta miksi se on niinku paikallista meidän mielestä, niin johtuu siitä, että me lähdettiin vähän perkaamaan niitä tutkimuksia ja teorioita, jotka liittyy siihen osallisuuteen. Me katsottiin niitä tutkimuksia ja teorioita, että joissa sanotaan jotakin siitä asiasta, että milloin se osallisuus lisääntyy. Ja me ymmärrettiin siis osallisuus laajasti. Sehän on niin kuin semmoinen, sanotaan, että se on käsite, joka on niin kuin saippua, että se lipee käsistä. Ja siksi niin kuin, siihen liittyen on vaikea puhua asioista. Mutta me katsottiin sitten, että miten eri hallinnon aloilla siitä puhutaan, että vaikka sosiaali- ja terveysministeriön
alaisuudessa puhutaan aktiivisesta kansalaisuudesta ja yhdenvertaisuudesta palvelujen edessä. Oikeusministeriössä puhutaan niin kuin kansallisen lainsäädännön ylittävistä ihmisoikeuksista ja puhutaan myöskin sitten uusien vaikutusmahdollisuuksien luomisesta. Ja sitten opetus- ja kulttuuriministeriössä sit kirjoitetaan lähinnä just maahanmuuttoyhteydessä, kotoutumisyhteydessä, niin merkityksellisyyden kokemuksena ja mahdollisuuksina. Niin sitten näkyy, että no niissä kaikissa kuitenkin on sitä jotakin samaa, sitä niin kuin, että pyritään löytämään niitä yhteyksiä ihmisen hyvinvointiin erilaisten osa-alueiden avulla. Niin tätä kautta lähdettiin katsoa niitä teorioita ja tutkimuksia ja sitten päädyttiin sellaiseen kokoelmaan. Niitä olisi paljon muitakin, mutta nämä jotenkin puhutteli, niin vaikka käyttäytymistieteistä Aaron Antonovskin ajattelu koherenssista, jossa hän purkaa sen niin kuin kolmeen keskeiseen käsitteeseen elämän hallittavuuteen, elämän ymmärryttävyyteen ja sitten kokemuksen merkityksellisyydestä. Kun nämä toteutuu, niin ihminen huolehtii itsestään, on kiinnostunut hyvinvoinnistaan, jaksaa edistää omaa terveyttään. Ja näin me ajatellaankin, että tavallaan osallisuus ja sen sosiaalisen alueella se syntyvä osallisuus ihmisten vuorovaikutuksessa, katseissa, tunteissa, puheessa syntyvä osallisuus niin on keskeinen juuri sen niin kuin motivaation syntymisen kannalta. Eli että siinä ihmisten välisessä sosiaalisessa tilassa niin ihmisellä syntyy motivaatio huolehtia omasta hyvinvoinnistaan. Ja jotta se halu tai se kokemus, pystyvyys siitä, se on taas Albert Panduran käsite, minäpystyvyys, jotta se kokemus siitä, että pystyy huolehtimaan, että mä pystyn vaikuttamaan siihen, mitä mulle tapahtuu, että mä pystyn tekemään niitä valintoja, jotka mun mielestä on tärkeitä, niin se edellyttää, jos palataan tähän Antonovskiin, niin sitä, että se elämä on, se toimintaympäristö on ymmärrettävä, että ihminen niin kuin tietää, miten asiat tapahtuu, miten niitä voi muuttaa, tai että se toimintaympäristö on hallittava, ja se edellyttää sitä ymmärrettävyyttä, että voi niin kuin hallita edes joitakin asioita, mitä itselle tapahtuu. Ja myöskin se tarvitsee sitä merkityksellisyyden kokemusta. Tässä Antonovski nojaa tosi paljon Viktor Franklinin ajatteluun. Ja Frankl oli siis niin kuin pohti merkityksellisyyttä keskitysleirikokemusten perusteella, että se tunne, kokemus siitä, että on jotenkin merkityksellinen tai että pystyy jotenkin siinä kurjuudessa niin pakenemaan semmoiseen maailmaan, jossa voi niin kuin jotenkin mentalisoida sitä niin kuin parempaa tilannetta, niin on erityisen merkityksellinen siinä, että pysyy ylipäänsä jotenkin järjissään niissä karmeissa olosuhteissa. Nyt mä oon sanonut sen Panduran ja Antonovskin. No sitten Desi ja Richard Ryan, niin teoretisoi sitä, että se sisäinen motivaatio syntyy silloin, kun ihminen kokee autonomiaa. Ja pystyy osoittamaan kyvykkyyttään
ja että on mahdollisuus liittyä yhteen muiden ihmisten kanssa. Se englanninkielinen termi on relatedness. Ja näähän käy sitten taas yksin sen Antonovskin teoretisoinnin kanssa, että autonomiahan tarkoittaa hallittavuutta ja autonomia edellyttää sitä niin kuin toimintaympäristön ymmärrettävyyttä. Ja sitten meidän Frank Martela ja Richard Ryan on täydentänyt tätä kolmijakoa, minkä Desi ja Ryan on esittänyt, niin sillä, että ihmisen niin psykologinen perustarve on myös tehdä hyvää ja panostaa jotenkin yhteiseen hyvään. Niin nämä kaikki teoriat, sitten oli vielä joukko sosiaalipoliittisia teorioita, mutta mä lähden niitä avaamaan, niin viittaa, tai kun rupeaa miettimään, että miten toteutetaan, tai miten lisätään sitä, että ihminen kokee olevansa merkityksellinen, mitä se tarkoittaa, että toimintaympäristö on ymmärrettävä ja hallittava, ja millä ja missä olosuhteissa ihminen pystyy tekemään hyvää ja panostamaan yhteiseen hyvään, niin palataan jotenkin aina paikallisiin olosuhteisiin. Et paikallisissa yhteisöissä, kylissä, lähiöissä, kunnissa, mutta kuitenkin semmoisissa, että ihmiset, missä niin kun on vuorovaikutuksessa toisiinsa, niin voidaan luoda niitä olosuhteita, joissa ihmiset pystyy liittymään toisiinsa, keskustelemaan ihan, tai myös pelkällä niin kuin katseella kohtaamaan toisensa. Sekin on niin kuin liittymistä, se aiheuttaa myös niin kuin ihmisessä fysiologisia muutoksia, jotka voi olla hyviä ja virittää niin kuin, myönteisesti ja saada aikaan uteliaisuutta. Mutta juuri tämän takia niin kuin se osallisuuden edistäminen tapahtuu ainakin tämän hetkisen ymmärryksen mukaan niin parhaiten siellä paikallisesti. Ja sen takia niin kuin se on parhaiten johdettu paikallisesti. Ja sitten myöskin siihen liittyy se, että meidän hyvinvointijärjestelmä, se on niin kuin syyperustainen, eli tavallaan työttömyyden, turvapaikanhakijuuden tai kotoutumisen takia saa tiettyjä etuuksia. Ja se on hyvä, koska se on pyrkimys universalismiin, tai ei universalismiin, vaan siihen, että ihmiset kohdataan tasavertaisina lain edessä. Ja se on hyvä asia. Mutta kertomusten, kokemusten perusteella niin se järjestelmä jotenkin siitä uupuu, se semmoinen kasvokkaisuus ja tunnustuksen jakaminen juuri sen niin kun syyperustaisuuden takia, niin tämä osallisuus, työ ja osallisuuden lisääminen voi olla just sitä niin kuin puuttuvaa palasta siinä hyvinvointijärjestelmässä, jonka kautta voidaan tarjota ihmisille sitä tunnustusta erilaisissa sosiaalisissa suhteissa ja hyvinvointivaltiosuhteissa, ja se tapahtuu siis paikallisesti parhaiten, ja sitten, että tavallaan se tunnustuksen saaminen ja osallisuus, niin siihen ei ole semmoisia patenttiratkaisuja, vaan että ne on niin kuin jotenkin yksilöllisiä jostakin laarista, niin kuin on tosi paljon eri vaihtoehtoja, ja kaikki ratkaisut ei, yksi ratkaisu ei sovi kaikille, vaan että siellä laarissa on niin kuin erilaisia ratkaisuja, joissa sitten vuorovaikutuksessa ammattilaisten ja kansalaisten, asukkaiden, ihmisten, se oli väärä sana, mutta siis erilaisten ihmisryhmien kanssa, niin etsitään niitä ratkaisuja. Sitten mä keräsin muutamia niin kuin, esimerkkejä, että mitä ne voisi niin kuin käytännössä olla sellaiset niin kuin osallisuuden palaset. Ja kielihän on yksi erittäin tärkeä tekijä, joka niin kuin tavallaan ylläpitää yhteyttä niihin omiin voimavaroihin, mutta myös niin kuin yhteisiin voimavaroihin, toimintaympäristön voimavaroihin. Laurea
ammattikorkeakoululla ja SPR:llä on hanke, jossa aistien oppien tai aistien menetelmällä opetellaan kieltä yhdessä kantaväestön kanssa. Ja sitten pallohaltuun hankkeella Kuopiossa on tajuttu se, että jalkapallohan on universaali kieli, että silloin ei tarvita niinku niitä sanoja, että lapset rupeaa pelaamaan palloa. Ja, no näistä on monia esimerkkejä, jopa niinku Ruotsiin muuttaneet suomalaiset on kertonut siitä, kuinka jalkapallo yhdisti ja sitten sitä kautta se kieli alkoi oppia kieltä. No sitten asukaslähtöiseen aktiivisuuteen, niin Kuopiossa on kehitelty tämmöistä kumppanuusrahoitusmallia, eli että kaupunki rahoittaa pienten yhdistysten toimintaa, yhdistysten, jotka niin kuin, toimii siellä asukkaiden parissa, asukkaiden on helpompi kuin liittyä siihen, ja he tekevät, siellä Kuopiossa tehdään paljon tällä mallilla, niin maahanmuuttajien kanssa töitä. Ja sitten ruokaravinto on sellainen, joka kutsuu ihmisiä koolle, niin siitä esimerkkinä vaikka Porvoon yhteinen keittiö, jossa se on osana hyvät käytännöt pysyvään käyttöön kärkihanketta, tämä yhteinen keittiö. Porvoossa niin kun sitä on kokeiltu sillä tavalla, että on työttömien AY-jäsenten tukiyhdistys ja Porvoon islamyhdistys on järjestänyt yhteisen keittiön kaupungille, joka koko suuret määrät sekä pitkään Suomessa asuneita kantasuomalaisia että maahanmuuttaneita ihmisiä. Ja sitten tärkeää on myös miettiä niitä ansaintaan liittyviä tukirakenteita, joten vaikka osuuskuntatyön kautta voidaan kunnissa luoda, jolloin ne yhdyspinnat on kuntien elinvoiman ja sitten maakuntien palveluiden välillä. Mä keräsin tuohon vielä nämä muutamat linkit, joita kautta voi käydä katsomassa ja konkretisoimassa enemmän sitä, mitä ne osallisuuden palaset voi olla.